Niin, kun siis tämä on ajatuksena ihan hirveän vastenmielinen. Sinähän sä menet sitten yksinäs. Ei ole niin kuin mitään mihin tukeutua ja sitten katsotaan, että miten hommat menee. Ja olihan se joo, ja se varmaan, niin kuin en mä tiedä ilmaista pakottamista, kun laiska luonne ja pelotti niin paljon, niin olisinko tehnyt koskaan, mutta sitten kun tehtiin, niin kyllähän se oli siis se ensimmäinen veto oli Jukolan Jussissa Hämeenlinnassa, paikallisravintola Jukolan Jussi samaan aikaan, kun oli Suomi-Turkki jalkapallo-ottelu. Ja oli, mä ollut 30 sekuntia lavalla, kun kuului ensimmäisen kerran, painin vittuun sieltä. Näin on, en vielä kuules, minulla on tässä vielä muutama juttu. Ketään kiinnostanut. Me tultiin yllätysohjelmana, oi hyvä luoja, kesken Suomi-Turkki jalkapallo-ottelu. Jorisemaan niitä näitä. Kuulostaa sieltä otolliselta maaperältä, kertoo pari juttua. Ei, ja sitten mä muistan, kun mä sanoin suokkaan, että mitä? Niin se, Rikun perversi huumori tai just se, niin kato, pistin vähän ylämäkeä tuohon alkuun, ettei rupea luulemaan liikoja itsestään heti. Vähän. Niin, ihan pikkusen laitoi ylämäkeä. Mutta oliko se kuitenkin, vaikka tilanne ei ollut ehkä se kaikkein paras mahdollinen, niin tuliko sulla kuitenkin semmoinen olo, että hitto, tämä on hauskaa, että kyllä tätä pitää uudestaan päästä tekemään? Joo, tuli siis. Ei välttämättä tuli, että se on hauskaa, mutta tuli semmoinen, että niinku, mä vielä kerran tein niin, että mulla ei puolen minuutin jälkeen jo huudeta. ja joku semmoinen, niinku, en mä tiedä, että tämä on nyt siis täysin mun käsissä. Että minä olen se, joka niin kuin tavallaan, että joko mä sössin tai sit onnistuu, mutta mä niin kuin tavallaan vastuussa olen vain itselleni ja se on musta vaan kiinni. Siinä oli joku semmoinen kiehtova ajatus, että tai tuli semmoinen, niin kuin, että mä vielä onnistun tässä. Asenne on rock. Radio Rock.